2,5 minuutin jälkeen Rami Rantasen vapaapotku kuitenkin puolustajan jalan kautta ohi Myllykosken maalin ja näin HJK jatkoi kulmapotkulla tilanteesta ja siitäkin kehkeytyy mainio maalintekopaikka, kun Tommy Grönlund pääsee puskemaan kuitenkin maalin ohi. Mitään hurmoshenkistä temmelystä ei nähty. Pelin tärkeys heijastui hyvin tarkkana pelinä. Tässä kuitenkin Niklas Grönholm vapauttaa Anders Roothin, hyvä veto, mutta Antti Niemi maalissa torjuu tilanteen. Seuraava tilanne on jälleen HJK maalilla. Niklas Grönholmin keskitys, Petri Tiainen ja pallo poikki hirteen. Ja jatkotilanteesta tulokseton kulmapotku Myllykoskelle. 18,5 minuuttia oli pelattu. HJK:lla vapaapotku etäisyyttä maaliin lähes 40 metriä, mutta Rami Rantanen valitsee kuitenkin suoran vedon kohti maalia ja vasuri puhuu mahtavasti, mutta Petri Jakonen torjuu jälleen kulmapotkuksi. Aivan ensimmäisen puolen lopussa kotijoukkueelle tuli vielä yksi maalintekopaikka, tällä kertaa asialla Ismo Lius, joka ottaa pallon hyvin haltuun ja tarkka veto aavistuksen kuitenkin maalin yli ja näin tauolle mentiin tilanteessa 0-0. Toista puoliaikaa, 10 minuuttia pelattu, Rajamäki kääntää maalille, Roth, mutta Niemi torjuu. Ratkaisu tulee 13 minuuttia myöhemmin. Ismo Lius kääntää Pasi Tauriaiselle, hän jatkaa Tommy Grönlundille ja veto yllättää maalivahti Petri Jakosen. Näin HJK voittaa numeroin 1-0 ja nousee sarjajohtoon tasapisteissä TPV:n kanssa. Käännekohta ottelulle tulee puolen tunnin pelin jälkeen, kun TPV:n maalivahti Jukka Leppänen koskee palloon käsin rangaistusalueen ulkopuolella. Sääntökirjan pykälä on tyly ja niin on ottelun tuomarikin. Leppäselle punainen kortti ja kotijoukkue jatkaa 10 miehellä. Kun vielä Jarmo Köykän vapari menee sisään, on ottelulle luotu vallan uusi käsikirjoitus. No mun mielestä oli kohtuuttoman kova tuomio, vaikka olisi pallo kädessä käynytkin, mitä omasta mielestäni tosin ei edes tapahtunut. Tämä oli ihan linjamiehen ratkaisu tämä tilanne. TPV:tä Oulun pyristely ei hetkauta. Kulmapotkun jälkitilanteessa Miika Juntunen on paikalla ja survoo 1-1 tasoituksen 33 minuutin kohdalla. Toisella jaksolla TPV:n yhden miehen vajausta ei oikeastaan edes huomaa. Dionisio kaadetaan. Vapaapotku asettuu ampumaan Jari Aaltonen. Upea veto Tuomas Tuomilehdon ulottumattomiin, TPV johtaa 2-1. Kuinka kauan TPV:stä kannattaa käyttää nimitystä yllätysjoukkue? No eiköhän se nyt rupea olemaan jo vähän turhaa. Että ei varmaan yllätysjoukkue meille se ei ole. Me ollaan odotettu koko kauden, että meillä oli alusta saakka kova tavoite ja se näyttää aika hyvältä. Aaltosen osuman jälkeen TPV:n painostus sen kuin yltyy. Dionisio nousee väkisin laidaltaan. Keskitys löytää takaa Kim Suomisen. Tolppakudin jälkeen paikalla on jälleen Miika Juntunen. 3-1 lukemat sinetöivät TPV:n vankan liigajohdon. Kuka voittaa Suomen mestaruuden? No me on tarkistettu tavoitetta ja sovittu, että se on TPV tällä kaudella. Toinen sarjan kärjen kannalta merkityksellinen ottelu pelattiin Helsingin jalkapalloklubin ja Pietarsaaren Jaron välillä. Tippumisen kannalta tärkeässä ottelussa Mikkelin palloilijat kohtasi puolestaan Kuopion Palloseuran. Kokonaisuudessaan kierros tarjosi paljon yllätyksiä. Valkeakoskella kotijoukkue Haka painosti, mutta se ei auttanut. Vierasjoukkue Kuusysin brasilialaiset olivat pääosissa. Andy ottaa rinnalla alas ja antaa maalille. Luciano puskee pallon maaliin, kun Hakan puolustus ei onnistu katkossaan. Tämä oli ottelun ainoa maali. Kuususi voitti 1-0. Rovaniemellä ensimmäinen puoliaika oli lopuillaan, kun kotijoukkue Rops sai painostuksen Jatsin maalille ja sambialaisvahvistus Sivalle pääsi vetäisemään rankkarajalta oikeaan alakulmaan johtomaalin. Toista puoliaikaa hallitsi Jats. Tasoitusmaalin teki vastapallosta Jarmo Alatensio komeasti. Hiukan myöhemmin Pirakaja kuljetti koko kentän läpi ja ohitti tarkasti vastaan tulevan maalivahdin. Jats johti 2-1. Sen jälkeen Pirakaja eteni oikealta, syötti vasemmalle ja Luis Antonio ohjasi tyhjää maaliin 3-1 Jatsille. Ja viimeisen maalin kompasteli Jukka Ruhanen niin, että Ropsin puolustaja Petteri Karila teki oman maalin ja tulos 4-1 Jatsille. HJK:ssa vielä viime kaudella pelannut Vesa Tauriainen hillitsee HJK:n mestaruushaaveita. Hän laukoo Aleksei Jeremenkon syötöstä suoraan ilmasta Jarolle 1-0, kun on pelattu 24 minuuttia.
Jaron maalissa Vesa Holli puolestaan pitää maalinsa puhtaana. Näin Pietarsaaren Jaro vie pisteet Helsingin Olympiastadionilla. Mikkelissä pilattiin maaliton ensimmäinen puoliaika, mutta toisella puolella alkoi tapahtua. Vierailija Kuopion Palloseura hyökkäsi vasemmalta, yritti vetoa keskeltä. Pallo joutui Juha Karviselle, joka täräytti suoraan ilmasta vieraille johdon 1-0. 4 minuuttia myöhemmin Mikkeli sai vaparin ja Anssi Räsänen veti oikeaan alakulmaan tarkasti tasoituksen 1-1. Jälleen 4 minuuttia ja Jokke Kangaskorpi sai pallon sivurajaheiton jälkeen. Saksi potku tolpan kautta sisään. Mikkelin voittomaali 2-1. Voittajia olivat siis Tampereen Palloveikot 6